kaikille, Sovohvelipannari täällä uuden Fortnite-videon parissa ja Jonttu 1001 on mukana. Voidaanko mennä please pelaa puintiin? Ei. Unrankedi. Ei sit. Right foot creep, oh, walking with that heater. Me voidaan Ready sulle appia. tää tanssi. No joo. Mä tarvitsin jonkun skinin, olisiko sulla antaa? No saat ensi passista, mä giftaan sulle se. Mitään 100 V-pukille ei saa. Ei saa, koska 200 on se minimi ja se skini on 800 minimi. Ujuma! Mitä? Stay soul. Siis kun Dancing Domino taas tuli. Voisin kyllä ostaa jotain kaupasta. Mä menen bussin kyytiin, tiedoks vaan. Meillä on näistä tehtävistä. Näitä keskimmäinen. Mä oon bussin kyydissä jo. Niin, mutta ota se keskimmäinen tehtävä. Mä otin jo. Hyvä. Mä tiedoks mä ammun suakin. Mut siis nyt no wait, mä kuolin viime pelissä puskampajalle. Me vallattiin tää bussi. Ehkä mennään. Haluatko snipu? Haluatko että musta sulle snipu? Ei tarvii. Niin mä oltais voitu tuolta käydä astua. Aha. Mä menen refleksiin. Mä en ite enää lentää ikinä sinne. Mikset? Tälle tulee niin hirveästi vettä, mä aina kuolen. Ja saanko mä tällä kertaa mennä ite sinne paikkaan ja mä annan sit sulle sieltä luuttia vai? Joo. Koska muistatko mitä viime kerralla kävi? Joo. Mä lentään tohon. Ja nyt eka kerran mä tarvitsen ekassa tuosta. No kato mitkä lootit mä haluan antaa sulle sitten. Kyllä mä jätän täältä sulle aina. Okei, nyt teen ei oo mitään parhaat lootit. Niin saat päättää kahden paraseen väliltä. Haluatko Tactical Assault Rifle, mikä on ihan pyllystä? Vai Drumgani? Drumganin vaikka. Joo, mä tuon tässä sulle. Onko sulla mitään asetta? On. Mikä? Eiku, jotain Tactical Assault Rifle. Mutta ei kannata, joo, mutta oot siis vaan suositus, mutta ei kannata ottaa kahta, niin sulla on aika monta porrasesta. Oho? Just tän takia me haluamme mennä ikinä tulla tänne. Tää on varmaan helppo tappaa, mutta silti. Toi oli botti. Mä menen kyllä nopea hakemaan supli. Tuut sä? No mä tuun kohta takaisin. Tai jos sä et tuu sinne. Se on tossa. Joo, mä tiedän. Mikä sit täällä on? Hetkonen. Ai toi, se on Star Wars Even. Se on Chewbacca. Silloin otettiin, ei otettukaan. Tuo huija. Sä hiilaat. Mä vedin chestistä tommosen. Joo, mä sain haluatko sä DMR? Voisin ottaa. Se on mulla on. Tai no ei tarvii, mä tuun sinne.
Missä sä oot? Täällä. Tässä. Tässä. Mut voit sä droppaa ja näyttää tossa aseet siis. Hyvät luutit. Ei mitään muuta. Kyllä myös sai sulle vähän paremmat. Mä sain ton SMGn. Minkä arvon? Minkä värinen se on? Sininen. No sitten runkani on mun mielestä kyllä ainakin parempi, että kannattaa heittää runkani mennä. Et toi SMG on parempi, että kannattaa heittää runkani. Ai siis. Runkanis, pois minkä ja mä annoin toi. sulle? Häh? Noin. Se minkä mä annoin sulle? Joo. En ota Zeuksen salamoita. Omasta mielestäni on ihan pienessä. Karvat. Mä löysin tämmösen. Kannattaa ottaa se sun DMRn tilalle, se on aika voimakas. Mä voin kertoa yhden asian siitä. Se pitää enemmän damagea, kun sitä pitää pohjassa. Mun impulse. Se. Saiko sä shockwaveja? Sä otit ne vaan mun tiedät. Okei, ei osunut. Tappu. Sulla on jo 2 tappoa. Joo. Otanko botti? No mulla ei oo kultaa niinku. Tai no on mulla kultaa, mutta mä oon säästänyt stipuille, että jos sä otat sen, niin kyllä. Paljon sulla? Ei riittävästi. Paljon sulla? 400. No on riittävästi. Mutta en mä haluu. Tuossa on pumppu sulla. Luulen ehkä ostaa. Ei tavoin antoi mulle vääräs. Ihans. Mennään muuten, mä tiedän yhden paikan. Siellä avautuu kohta viipon bunkkeri. Jossain tossa. Mennään sinne. Täällä mä pistän nyt botin pienellä retkellä. Mihinkä se vois pistää? Pistää se tänne muontolumpukselle. Ei mä edes pysty Se äijä oli valmis tekemään ja se ton retkä. Täällä kuuluu jo ääntä. Mitä ääntä? Pientä särinää kuuluu jo. Se oli vaan joku hakkas miekalla. Box? Ei mä edes pysty rakentamaan enääkin, se eikö mä pakko pelaa Sero? On. Miksi? En pysty protektoimaan ja reboottamaan se sit kunnolla. Ok, mut sit mä en tuu pärjään siinä. Miksi? Ai noin tää toimii. Aha.
287 tilaa mun toisella kanavalla. Hei botti, sä et oo siinä. Ei siinä saa olla. Mä pystyn pistämään se tonne sisälle. Etän pysty. No joten moi kiinnostaa, pistää se tonne. Bye bye. Right foot creep, oh, walking with that heater. Look around. Kurang. Sunlight, domino. Kiitos. Mitä sä sait siitä? SMGn. Mitä arvon? Liila. Haluatko tietää mitä mä sain? Venä, sä tänään kullut. Mulla on 39 kultaa. Ei edes tiilas mun kullat. Samat. Waterbending. Kiitos. Voisi... Ei. Haluatko sä handcannon, se on snipu. Kuku. Ei täällä oo ketään. Hei, oisit voinut antaa mullekin tommosen. Jonttuu. No. Jos toi oikeesti olisi asunut, niin mä olisin huutanut. Venäjässä tää asuu tuohon tyyppiin. Odota. No mä oon koko ajan odottamassa paikallaan. Missä sä oot? Tässä. Kato tossa näin. Joo mä tiedän, mutta minkä arvoinen pumppu sulla? Tämmönen kommoni. Tai niinku harmaa. Oho. Mulla on vihreä. Ei. Mulla on niin läppäklippi pleikalla, kun siis mä pelaan olkun käyttäjällä. Ja siis siinä mä vaan rikon yhden rikon yhden seinän ja alan tanssin Gangnam Stylea. Ja sieltä niinku se seinän takaa tai että siis sieltä katosta tulee toi handcannoni. Orota. Mennäänkö me tonne? Voidaan mennä. Oliks sä? Joo. Nopeasti sitten, meillä ei oo kuin vaan säde. Mennään siis... Älä mene sinne ylös valtamassa. Vaan mennään sinne ja mä näytän sulle secret paikan siellä alhaalla. Sitten nopeasti ennen kuin ne medaljongin pitäjät tulee tänne. Eli ei riftiä. Toi mun robotti meni riftistä ja se kuoli. Mäkin. Sulla on default laite. Onks se sä? Onks se sä? Tää on mä oon tässä, mä ländään. Et oo. Et Mä oo ländään. kyllä sä. Ai joka nyt ländää. No,
Ei paljon auta enää ländääminen. Tukko, tällä. Okei, ne on botteja, Oliks niillä kruunu? Oli. Mm. Tai Sama. sillä toisella ainakin oli. No, Sama. mulla ei oo yhtään, hei. Eikö niin oo? Joo, sama ollaan tässä ylhäällä vaan. En mä jaksa mennä sitä alas. Mut seuraava hyvä se on mulle sitten, koska sait kruunun. Hei. Joo, no mä sain Vittelleni sen tää liilan shotguni. Mulla on vähän huonompi. Haluut sä tän? Mä voin ottaa kyllä sen. Ei vaan mä otan täältä. Kyllä mä saan täältä varmaan tai. Tekee snipu sulle. Mulla on parempi snipu. Eikö mulla... Joo, mulla on parempi kuin läkäsnipu. Mä käyn nopeen modaamassa tätä. Mut sitten lähdetään... Oot paikalla vielä. Tässä on tommonen. Mä en tykkää. Ai onks se... Suosittelen vaihtaa sun... Niin porosasen, kun tossa on Infinity ammut. Eli minkä? SMGn tilalle. Niin. No nyt tuu tänne ylös. Oot sä niinku luutannut tän koko islandin sun mielestä niinku täydellisesti? No on täällä jotain chestejä, mutta ei me varmaan tarvita niistä. Tuu. Ja me nyt vedetään hetki champagnea. Champagnea biletetään täällä näin. Noin. Ja sitten tuu tähän. Hyppää tähän. Jahuu! Ja minne lennetään? Johonkin tänne päin, mikä mä oon menossa. Ai vaikka tonne. No, en mä tiedä, mä oon tässä. Mä tuun tänne mihin mä laitoin merkinnä. No, pystytään olemaan paikoillaan, koska en mä tiedä mitä muuta. Tää toimii näin. No, tää on parempi kuin SMG tässä. Ja varo. Skipa jomankumman noista nyt kun mä huudan. Ja niillä on medaljongit. Ja mä oon... Crack. Ei mennä tappeleen niitä vastaan. Niillä on ylivoima. Tyyli. Älä taistele niitä vastaan, ne tulee, puskee. Me kuollaan niille. Mutta varaudu, tässä on jotain muita menoja. Ne vaan alueelle. Jos mä olis puskassa, niin oikeesti. Mikä tästä sus nipussa? Ai, toi... Ai, Tuolla, missä? tuolla. Jossain tuolla näkyy liikettä. En ehtinyt ampua. Ehkä kuvataan vaan videolle tää yksi peli. Käykö? Hei, vittu se on jonkun skannauspa.
Se on soolo kai. Varo, niitä ammutaan tuolla. 121. Mä tarviin sieltä. No odota. Mä menen mun veteen. Mä hiilaan vedessä nopeasti itselleni. Onks sulla waterpenni? On. Hyvä. Tuo alueella. Vedit sä ne sieltit, mitä mä annoin sulle? Mä en ottanut niitä, sä otit. Eikö vai niin? Oh no. 2-3. Mistä sä oot? Tässä. Mennään tähän, ne on tässä. Uffu käteen. Mulla on se... Ja aika vähän HP:tä, hei haloo. No on sulla nyt... No... Tossa on. Ja tossa on. Mennään eka minit. Eka minit. Mä sain 1 minin. Ja tossa on toinen. Vedä se nopea. Sitten otatte, vedä se nopea ja ota Estin posittu. Tässä saattaa muuten tulla voittoa ehkä. Okei, näytäs. Oh. Joo, mä oon kuollut. Okei, hyvä, sä pidät toisen. Ei, älä remaa mua! Joo, me ollaan... No, me kuultiin toisiksi. Oikeesti! Mitä? No, moikka.